Mas como é que te tal que te pretensia a tratar que se me abre a testa da volta com o tempo para isso, tá? Tanana, me jat que tanta stella pitkästä pitkästä aikaa, mä en tiedä, onko sit niinku 3-4 viikkoa vai kuukaus vai paljon siitä on tota viime videosta täältä, mutta tota siitä on aikaa jo vähän, joten tota mulla kestää hetki tässä nyt niinku keksiä, että missä vaiheessa me ollaan. Tosiaan siis mä striimasin tänään tuossa aiemmin täällä, me rakennettiin tota uimahallia tuolla. Jos ette tiedä sitten, niin voidaan se näyttää. Joten siitä mä niinku, sen mä sain palautettua ja päähän, että mikä juttu täällä nyt oli meneillään. Mutta tota jäärata on mennyt sen koomin, tai sen enemmän muistelut, ja joo. Eli tässä tosiaan, jos tää chunkki latautuisi, niin otetaan näitä hetki. Niin, niin me saatiin tehtyä tällainen siisti uima-allas, jossa on hyppytorni ja sitten kaikkea tällaista uima-allas me tehtiin aiemmin, mutta siis täällä me ollaan tehty uima-allasta ja sitten kaikkea täällä. Meillä on nyt käytävä tulossa, josta me päästään sinne itse altaaseen ja sieltä altaalta pukuhuoneeseen tuonne. Tässä on tosiaan tällainen siisti ikkuna, joka me rakennettiin tänään. Ja täällä on sitten vielä kaikkea kesken. Mutta joo, ei siitä sen enempää, koska tää on semmonen, jota me tehdään videolla, eikö streamissä, ja sitten videolla me tehdään tätä meidän projekteja tai tätä. Tää käytännössä mitä tahansa muuta, mutta tällä hetkellä meillä on tämä projekti meneillään, ja kyllä streamissäkin, että tehdään vaan mitään muuta. Käytännössä vaan streamissä ja videossa muuta juttuja kuin tosissaan. Kuuntele varmaan. Mikäs tämä on sponsori? Okei. Tää on joku sponsorointijuttu. Katsotaan tämä. Okei, toi oli joku tollanen kirja, jota joku sponsorijuttu. Tehän sillä, että mä mietin vähän aikaa ja sit päätin sen jossain jakson lopussa tai jotain. Mut joo, se oli vaan joku et niinku, jota, joku juttu enti sen enempää. Ihan se ei se nyt niin tärkeä. Mut joo, tosiaan tässä, missäköhän vaiheessa me oltiin tämän stadiumin kanssa. Joo, eli tässä tää on tää sisäänkäynti. Tää käytännössä on jo valmis tavallaan, paitsi tohon pitäisi saada varmaan joku ovi. Ja tämän systeemin voisi vähän parantaa paremmanlaiseksi, koska se on vähän outo. Joo, mutta täällä tosiaan tämä on mitä me saatiin viime kerralla aikaan. Eli täällä on nyt näitä kaikkia siistejä talleja ja tällaista. Täällä menee niinku täällä on kaikkia rakennelmia ja kaikkea tällaista upeaa. Mutta joo, en tiedä, mitäs täällä nyt pitikään tehdä. Mä oon vaan kiseltä vähän aikaa, että siis mä haluan testata ja mä mietin tässä nyt hetkeä, että mitä me tehdään. Ja joo, eiköhän mä keksi jotain siistiä. Okei, eli mä ajattelin nyt, että joo, tehdään tätä rataa pidemmälle. Eli käytännössä tää on muuten nyt valmis, paitsi täällä on näet tallit, jotka pitäisi tehdä vielä. Ja sitten käytännössä, no itse asiassa se taitaa olla se pääasiassa. Mut joo, mä ajattelin tehdä nyt eka nää tallit loppuun. Ja sit niinku silleen tommoset, niinku, kaikki tommoset tärkeät simpelit tosiaan. Ja sen jälkeen mä ajattelin, että me voitaisiin lisätä vielä tänne rataan joku niinku erikoistie, josta sä pystyt nopeuttaa vähän sitä, mut silleen, että sä et silti niinku, tai niinku, jos sä osaat mennä sen tien, niin sit sä pystyt menemään nopeammin kuin muut. Mutta muulla tavalla sä et pääsis nopeammin, niin se olisi nyt mun idealiset tähän. Ja joo. Mut mä ajattelin, että hypätään nyt timelapseen, koska sillä tavalla me saadaan parhaiten näyttöä.
toi Tannelapsu valmiiksi, mutta joo, se kanssa oli vähän lopusongelmia. Tuolla on vähän muuta jo, mitä te ette nähnytkään vielä, mutta mä näytän sen kohta. Eli tosiaan mä rakensin nyt nää tallit tähän jääradalle, ja ne näyttää hienolta, tai ei ne kyllä mitenkään ihmiset näytä. Ainoa mitä mä oon nyt tässä tehnyt on tää Tiimi Milanon jääratatalli. Eli tässä tosiaan täällä sisällä täällä on vaan pari taulua tälleen niinku koristeina ja kaikkea niinku huoltojuttuja tätä meidän veneellä. Ja tässä on niinku tällainen, mistä niinku korotettu tämä meidän vene, ja sit me voidaan niinku huoltaa sitä tälleen siististä. Ja sit täällä on pöytä ja Tiimi Milanon kylttejä ja kaikkea tällaista siistiä. Sit mä tein tämmösen ison mikä tää nyt oiskaan, Tiimi Milanon tämmösen kovan tohon, ja se on aika siisti. Sit meillä on tosiaan täällä nyt Berlinin tiimin ja Canberran tiimin, tai siis Australian tiimin paikat, ja tossa on, ei toi ollut tarkoitus. Niin tässä on sit vielä yksi paikka jollekin tiimille, ja mutta tänne toisaalta kyllä mahtuisikin tähän ehkä vielä yksi, tai me voitais tavallaan jatkaa tätä vielä pidemmällekin, mutta ehkä me ei nyt ainakaan vielä, ja tohon voi kyllä saada muitakin mahtumaan, mutta sit täällä on vaan, laitan kaikki puskii tänne, jotta tässä tulee vähän niinku koristellumpi niinku yksityiskohtia pitää lisätä. Mun mielestä on niinku, tässä paikassa on ongelma, että täällä on liikaa tätä betonia, mun pitäisi käyttää enemmän blokkeja tässä, mutta nyt se on aika vaikea tässä vaiheessa vaihtaa, joten mun pitää vaan koittaa lisätä kaikkea siistiä tänne. Sit mä lisäsin vielä täällä, kun me lähdetään tästä, niin tässä maaliviivalla, tai tässä lähtöviivalla, mikä tää nyt sit onkaan, niin mä vaihdoin tän tälleen, miten mulla oli ideana ollut jo viime jaksossa, tai tällä, että olisi niinku, tämmönen viivaväri, ja sit täällä on niinku tämmönen lähtöruutujuttu, joka on mun mielestä aika siisti, tai tämmönen valo, että milloin saa lähteä. Mutta kun me mennään täältä, niin nyt sä voit mennä tästä tällaista reittiä kanssa, että sä voit mennä täältä, sä joudut tämmöseen hissiin tässä, sit sun pitää siitä mennä, ja sun pitää päästä täältä tänne. Joten tässä on tosiaan tällainen juttu, että jos sä feilaat tän, niin sit sä tiput laavaan. Kyllä, se on vaan tällä. Tässä mä en nyt kauhean helposti osu tohon, joten mä veikkaan, että mä yhdellä tai kahdella KVP:llä vielä niinku lisään tätä tänne suuntaan. Että se on niinku oikeesti joku haaste, koska mulla oli se ideana, että se pitäisi olla sellainen haaste sitten, niinku, että jos sä haluat mennä tätä oikotietä, koska tämähän on aika paljon nopeampi kuin tämä toinen tie täällä, jos me mennään täältä, tai tippuu täältä, ja tässä vaiheessa käytännössä oot jo päässyt tuolla toisella tiellä, niin se pitää olla silleen, että jos sä niinku osaat mennä sen, niin sit sä pystyt käyttää sitä oikotietä. Mut siinä on tosiaan se riski, että niinku se on käytännössä kaikki, tai ei mitään, se on enää hauska juttu. Sitten täällä meillä on vielä paljon tilaa kaikille siistille, jos me halutaan lisätä niitä. Mä en nyt tiedä, että mitä me tehtäisiin tähän, mutta sitä pitää miettiä. Tosiaan tänään mä haluan vähän parantaa vielä tätä oikotietä silleen, että se on niinku vaikeampi päästä siitä, ja sit niinku tossa toi jää leijuva tossa ilmassa on vähän outo. Ja mutta tämmösiä pikku yksityiskohtia pitää vielä tehdä. Muuten tää nyt alkaa olla tosi hyvässä vaiheessa tää areena, käytännössä kisa valmis. Ja tällä tavalla. Mut mä varmaan teen tässä nyt pikku juttuja lisää ja katsotaan, mitä me saadaan aikaan. Näin mä tein nyt viimeiset lisäykset tähän stadiumiin ja rulletta on oikeastaan valmis nytten. Elikkä tosiaan, mä poistin nyt tästä sen ihmeen jutun, mikä tässä oli tiellä. Niinku, se vaan toiminut, ei siinä mitään järkeä, tää on paljon parempi. Elikkä nyt tästä pääsee siis suoraan tänne, ja tälleen. Tavallaan siihen voisit laittaa portit tai jotain, et sun mitä maksaa kuitenkin, tai jotain. Mut tälleen niinku, ilman kisoja, niin tonne pääsee ihan vapaasti. Sitten täällä tosiaan vain kisaajat kyltti laitoin tohon. Ja täältä sä pääset tänne radoille. Yksi juttu kyllä, mitä mä huomaan, että tänne pitäisi varmaan valoja laittaa vielä. Hieman pitää hoitaa se kohta. Mutta joka tapauksessa nyt täällä on sitten kaikki aika hyvin kunnossa. Ja tossa mä lisäsin, mä siis laitoin paljon pidemmälle ton. Tai siis lava nyt tohon saakka kiinni, ja siinä on paljon enemmän tasaa seittiä. Niin sä käytännössä aina osut tohon seittiin joka tapauksessa. Mutta sit siinä, jos sä niinku teet tosi huonosti, niin sit sä tippuisi seitin läpi laapaan. Joten se vähän hidastaa joka tapauksessa, joten se on parempi tuolla.
sitten olleen. Eli käytännössä nyt tää on silleen, että tää on se pääreitti, mutta jos sä niinku holsaat, niin sit sä voit mennä tuolta, koska siellä on pari käännöstä, jotka tota, on silleen niin, vähän haastavia, niin jos sä osaat ne, niin sitten sä pääset sen hyvin. Mut joo, tota, itse asiassa tossa mä unohdin vielä ton, mun pitää lisätä se, ja äänivalot tosiaan mä hoidan vielä tänne, mutta tota, ne on aika tylsiä nähtäviä, joten tota, mä näytän ne sitten ensi kerralla vaikka. Ja tota, joo, mutta yksi juttu, mitä voitais vielä tänään tehdä nopeasti, niin on, että avataan tämä areena, tai stadion. Eli tästä tämä portti, laitetaan se vaan pois, tämä on nyt auki virallisesti. Milano Stadium on auki. Ja tota, täällä on kyllä vielä muutamia juttuja, mitä me voidaan tehdä, mutta tota, käytännössä nyt tää on niinku tarpeeksi valmis tähän mennessä. Joten joo, eiköhän tää video ala ole nyt tässä. Nähdään sitten seuraavan videon parissa tai streamin parissa. Saa nähdä sitten. Mut joo, se on katsotaan, ja moi!